Jordan, suun terveyttä läpi elämän. No niin, ensi viikolla alkaa Koplan kuvaukset, joten mä ajattelin vähän nyt kertoa, että miten nämä pelit menee. Eli ensimmäinen peli meillä on semmonen humputus. Mikä tää on? No anna, mä yritän nyt selittää. Saaks näitä syödä? Ei saa syödä. Mikä tää on? Älä koske! Joo. Sovitaanko, että ei sotketa ihan näin paljon, kun vieraat saapuu? Kopla. Uusi sarja 25. helmikuuta alkaen keskiviikkoisin 8 Starilla. Ossun filet-piivi. Äpillä 449. Moniviljasiemen sämpylä. 5 kappaletta 2,50. Urheilukengät. Äpillä 999. Kuntoiluväline 999. Aurinkomatkojen kaikki yli 50 kaupunkikohdetta nyt edullisin tarjoushinnoin. Tutustu myös uutuuskohteisiin. Aurinkomatkat.fi. Putketsportin keskusvaraston tyhjennys. Poistohinnoin. Talvivaatteita, talviurheiluvälineita, maastohiihtosuksia ja monoja, vaatteita treeniin ja vapaa-aikaan sekä haltin vedenpitävät ulkoilukengät miehille alle 70. Putketsport.fi. HK todella nopeat ja mureat lastut paistuvat pannulla jopa 3 minuutissa. Todella HK. Taianomainen paahtoleipä. Siinä on lumoava maku. Pilaako kurkkukipu päiväsi? Riippumatta siitä, miltä kurkkukipusi tuntuu, luota Strepsilsiin. Se lievittää todistetusti kipua ja tappaa bakteereita ja viruksia. Strefen on tehokas useita kurkkukivun oireita vastaan ja hoitaa kurkkukipua lievittämällä tulehdusta. Strefen sumute lievittää kurkkukipua jopa 6 tunnin ajan. Strepsils, on every moment. My friends think I'm crazy. College is the most unserious part of your life. He's not someone who lets things go. Why are you doing this? Because I want to hurt you, and I don't know how else to do it. I just really feel like things are gonna be different this time. Tell Me Lies, Hulu Original-sarja, vain Disney Plus-palvelussa. Last year, we made a commitment to ourselves. Slow down, take some time off. Have the Kardashians slowed down? No. Everyone just has a different idea of what success is. Someone has to be here, even for all the kids. It's a high-risk pregnancy. I just want Courtney to be okay. I always say I hit the jackpot in the family department. But sisters can be brutal. Who does she think she is? The Kardashians. Torstaisin 9 Starilla. Jordan, suun terveyttä läpi elämän. Okay, now remind me. We put this in the oven first thing tomorrow because Jay wants to eat at 3 o'clock. Hi, Manny. Did you put this spider in the fridge?